Amerikkalainen suosikki Monterey Jack on löytänyt tiensä suomalaisiin ruokapöytiin. Maista uusi lempeän täyteläinen valio Oltermanni Monterey Jack. Oikea Oltermanni. Aluksi mä kuvittelin, että en mä voi kajota tämmöiseen tuotteeseen kuin poronkäristys ja yrittää laittaa sitä pizzan päälle. Mä saanhan turpaa, kun mä kävelen tuolla kadulla. Mutta sitten kuitenkin se lopputulos oli niin mahtava. Niin kuin se tajus, että ei tässä ole mitään hävettävää. Päinvastoin. Kiusaamisvapaa vyöhyke sai alkunsa, kun kauppias Ville Kestilä kiinnitti huomiota kauppansa ympäristössä esiintyvään kiusaamiseen. Me julistimme kauppamme kiusaamisvapaaksi vyöhykkeeksi ja turvapaikaksi. Kauppiaan aloite sai laajalti huomiota ja pian yhdestä kiusaamisvapaasta kaupasta oli kasvamassa koko Suomea koskettava ilmiö. Kaunista on olla oma itsensä ja saada muutkin uskomaan itsensä. K-Market. Oman kylän kauppa. Seikkailun nälkään. In order to achieve the goals we've set to reduce CO2, we cannot wait for more sustainable fuels and cars to cut down emissions.
Neste created a CO2-friendly driving module that teaches how your driving style can lower emissions. Our test drives with the module showed us that just 15 minutes of instruction lowered the emissions by 15%. To deliver the message to young drivers, we challenged two influencers to race for lowest emissions. CO2-friendly driving became a popular conversation in the media and reached over 10 million people. Maalari maalasi taloa. Oho. Wow. Kyllä, kyllä. Kyllä. I'm angry, I'm depressed, I'm anxious. No, mental health is not going good. Sammuva on, kukka kuolee korvaamaton, kun päättyy tää muisto vain jää. Kiitos kauppareissut. Tervetuloa Oda. Tässä nää Pori kaupungin mainokset nyt sit on. Ei näistä nyt häivä ei tullut, vaikka maksoi aivan helvetisti. Tuolla on kevyen liikenteen väyliä ja tieverkkoa tähän kuoppiin. Niitäkin olisi voinut tietty korjat, mutta kaupunki käytti nyt sit rahat tähän. Remix 22 kaupoissa nyt. Mulla on oikeus sanoa ääneen. Hei, kato tietä. Ajan nopeusrajoitusten mukaan. Jokainen valinta vaikuttaa siihen, että auto pysyy tiellä. Tehdään Safe Space autoon. Thank you.
Valmistaudu. Aika on koittanut. Aika on siis nyt. Jälleen kerran. Mitä? Vaasan koulunäkki ja Teemu Pukki kannustavat lapsia ja nuoria liikkumaan vielä enemmän kuin koskaan. Liity Teemu Pukki Dream Team 2022 joukkueeseen. Suu. Miten arkinen, mutta ihmeellinen se onkaan. Terveenä se suojaa meitä sairauksilta ja antaa lisää elinvuosia. Fakta on se, että transnuoria ei nähdä terveydenhuollossa, koulutusjärjestelmissä ja tämmöisissä niin kuin perustuslaissa. Reissumiehen niin. Paketti. Tähän meidän on syvennyttävä. Pari sanaa vielä reissumiehestä. Siellä on päätetty laajentaa mieskuvaa. Luitko Janni? Reissumies. No juu, sehän on reissumiestä matka vie. Rakkautta löytyy ja myös löytyy niitä ystäviä, jotka oikeasti tukee sua ja vie sua eteenpäin. Prisman S-tiimikampanjan kantavana ideana on täydellinen integraatio. Monikanavaisuus on sisäänkirjoitettu itse tarinan juoneen. Kuvitteellinen tiimi tekee NS-reaalimaailmassa eli TV-mainonnassa sisältöjä sosiaaliseen mediaan. Ihan oikeasti. Tuloksena oli Prisman hintaviestinnän mittaushistorian paras tulos kampanjan aikaansaamassa myynnin lisäyksessä, kaikkien aikojen ennätys kokonaishuomioarvossa ja merkittävä parannus hintamielikuvassa.